Kuolema saa ihmisen tuntemaan hyödyttömyyttä ja kaipuuta. Ihminen muuttuu kuoleman edessä hiljaiseksi. Tätä mielialan muutosta kutsutaan suruksi. Me saatiin tehtävä mun työharjoittelijan kanssa. Vaimo soittaa ja kertoo, että hänen miehensä on ainut jonkun ihmisen päälle. Kun päästiin paikan päälle, niin hän kertoi, että hänen miehensä oli tullut kotiin ihan tuhannen päissään ja kertonut aineensa jonkun naisen päälle. Ja ei ollut jäänyt katsomaan, miten kävi. Samanaikaisesti toisella partiolla oli tehtävä, missä nuori tyttö ei ollut tullut kotiin. Ja siinä sitten, kun toinen partio otti yhteyttä ja kyseli vähän, että mistä sitä on lähtenyt ja me kerrottiin, niin me tultiin sitten yksi yhteen siihen tulokseen, että näiden tiet oli jossain kohtaa on kohdannut. Ja osattiin sitten kohdentaa niitä etsintöjä lähemmäs. Lopulta, kun se tyttö löytyi, niin ei ollut enää mitään tehtävissä. Mikä me ehkä meni ihan eniten ihon alle, niin tämä isä oli lähtenyt etsimään tyttöä ja kävellyt vastaan sitä reittiä, mitä tämä tyttö kävelee. Hän on kävellyt myös siitä tapahtumapaikasta ohi, missä oli puskurin osi. Eli tämä isä oli kävellyt sen saman suojatien yli, jossa tämä oli tapahtunut, tämä homma. Ja jälkikäteen, kun tämä tyttö sitten löytyi, niin tämä isä moitti itseä siitä, että jos hän olisi löytynyt aikaisemmin, niin ehkä olisi jotain ollut tehtävissä, mutta... Ja tämä ukko vähätteli sitä hommaa, että ei tässä ollut mitään. Niin se, ehkä se isän tämmönen niinku, varsinkin itsekin isänä, niin heräsi semmoinen, että miten isänä pääsee tommosesta yli. Ei pysty kuvittelemaankaan. Se oli yksi. Ja se oli ensimmäinen. Että onhan noita keikkoja, missä tuntunut pahalta. Täällä on itsemurha kandidaatti tuolla rautatiellä jossakin. Ja se toinen partio lähti vähän kauempaa. Me ollaan vähän lähempänä, niin koitetaan päästä siihen aikaisemmin. Ja koitetaan tavoittaa tämän henkilön. Keikkuuko tuolla joku? Ollaan tässä sillalla ja täällä joku vähän niinku roikkuu ikään kuin ulkopuolella. Käsistä jotain kovaa valtoinen. Poliisi on tässä. No. Mikä mieltä painu? Minkälaisia vastoinkäymisiä sulla on? Millä tavalla sinä olet uhkana ollut? Itsellesi olet ollut uhkana nyt. Ketkä pilatoista elämä? Sinä? No poliisin työssähän erityisesti näkyy tämä pahoinvointi sitten, että ne ihmiset, jotka sitten voi pahoin syystä tai toisesta, niin on sitten meidän asiakkaana. Ja poliisi on niin kuin tätä asiaa tarkastellessa niin ihan varmasti etulinjassa. Niin, mutta se, että se itse oli tuhonnut vahingot, ja sen takia me ollaankin täällä. Mutta kun poliisi huolehtii kaikista. Joku oli huolissaan, kun oli ilmoittanut siitä, että se olisi itse ollut vahingotamassa. Ei nyt olekaan siitä kyse, että se olisi jotakin... Se on mun hirveän tärkeää, että no kyllä se sen verran tärkeää, että mekin tultiin tänne ihan selvittämistä asiaa. Mä otan sulta tulkun pois päätä. Nouse tuohon autoon nyt, niin tota... Mihin autoon niin mä oon viemässä? Nouse siihen, niin katsotaan mihin viemään. Selvitellään nyt ekana vähän. Se, että moni sanoi, että kaikki asiat jää sinne työpaikalle, niin se ei kyllä mun mielestä pidä paikkaansa. Kotiin tulee asioita niin kuin väkisinkin meillä jokaisella. Et ei yksikään ei ole semmoinen tunteeton robotti niin sanotusti, että mikään ei tunnu ikinä miltään. Se ei ollut muuten ensimmäinen kerta, kun viimeinen keikka oli tämmöinen. Ei ollut, ei.
Ihmismieli kestää paljon kuormaa. Ja ihmismieli sitten taas on hyvä siinä, että se osaa siirtää syrjään asioita. Se osaa, niin kuin puhutaan jäädykkeistä, että se jäädyttää tietyn ison tapahtuman. Niin se pakastaa sen tonne jonnekin, mutta sitten kukaan ei osaa sanoa, että milloin se pakaste alkaa sulamaan sieltä. Ja sitten kun se alkaa sulamaan, sitten se tulee taas pintaan. Ja sitten huomaa, että nyt niin kuin joku asia on käsittelemättä. Ja sitten se kannattaa käsitellä. Että kyllähän niin kuin, ei tämä haalari, niin kuin, ei se suojaa. Saatiin tehtävä erää juna-aseman lähettyville, että henkilö olisi jäänyt juna-alta. Onks kakkonen turvallinen? Kakkoselle voi mennä. Tässä on joku hanska sitten. Sieltä voi ruveta sitten kohta tulee kappaleita vastaan. Ai niin, tässä on se. Se on täällähän se on ollut, katoi. Tuommoinen keikka, mikä jollakin lailla jää mietityttämään tai se on niin kuin jollakin lailla traumaattinen, niin semmoisen keikan jälkeen järjestetään heti mahdollisuuksien mukaan tuo jälkipuinti. Se on semmoinen aika iso työkalu ja tärkeä työkalu tänä päivänä, että pystytään niin panostamaan siihen, että tavallaan se semmoinen paha tilanne niin saataisiin purettua heti ja se aina helpottaisi sitten sitä jatkoa, että ei tule mitään semmoisia takaumia ja varsinkaan, ettei kerry liikaa sitä semmoista painolastia. Mehän osataan ajaa kovaa keikkaa ja mikään ei tunnu ikinä missään, niin se ei välttämättä ole se paras niin kuin alusta sille, että työyhteisössä niin kuin osattaisi nostaa käsi pystyä ja sanoa, että hei, mulla ei ole kaikki nyt hyvin, että mä tarviin apua. Mutta siihen on niin kuin nytten viimeisien vuosien aikana niin on tullut enemmän rohkeutta porukalle siitä ja asioista on puhuttu sitten enemmän ääneen, että kyllähän meillekin niin kuin sattuu ja tapahtuu ja me ollaan ihmisiä loppujen lopuksi. Poliiseille järjestetään työpajoja, joiden avulla kevennetään työn tuomaa painolastia. Jaksamisen kannalta korvaamattoman tuen tarjoaa myös oma partiokaveri. Kuku! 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 Sen 12 tuntia, kun istuu siinä samassa autossa, niin kyllä siinä jakaa niinku käytännössä kaiken. Et voi sanoa, että partiokaveri tuntee mut ehkä jossain kohtaa paremmin kuin mitä kotona. Et kyllä siinä kaikki jaetaan. Siellä on Byymani päiväunilla tuolla ja se kerta kaikkiaan luulee, että kaikki siivoojat vainoo sitä, että ne pitää semmoista mekkalaa kuulema aina, että hän ei saa nukuttua ja se on varmaa, että ne tekee vaan sitä häntä varten. Ja katsotaan, aloitetaan pienimuotoinen siivous. Herätinkö mä? Joo. Anteeksi. Voin mä mennä tonnekin. Mitä on kello? Ei se oo ku... Meillä on 1,5 tuntia vielä vuoron alkuun, mutta mä en saa ite levättyä yhtä. Kuitenkin se on niin iso osa niin kun elämää, työ. Että mä näen sen semmosena, että kyllä mä niin kun voin sanoa, että mun työkavereista monet on myöskin mun ystäviä. Siellä sä nyt kaljupia ajel. Kahtos nyt edes ettesä, kun mulukoilla on jotain lintuja tuolla mehtämisessä. Eero ja Tomas turvaavat oli Turun keskustan järjestystä salaisin teknisin ja taktisin menetelmin. Mutta ei niistä sen enempää. Mutta mitä nyt? Eero tuntee, kuinka hänen oikean käden hauiksensa jännittyy. Se on viritetty äärimmäiseen taisteluasentoon. Kyllähän se on ihan mittaamaton se partiokaverin arvokkuus ja osuus ja se tuki ja apu siinä, kun on oikein vaikeita juttuja kohdattu. Kun ei niitä oikeastaan missään muualla voi kyllä perata sillä tavalla kuin sen oman partiokaverin kanssa ja kertoo niitä tuntoja ja sanoa, että tämä maailma on ihan mätä. Ja se toinen tietää ja ymmärtää sen.